Voidaan kuvaa intro. Tähän näin niinku kut. Okei, moro. Sorry, Pulimanki tässä, terve. Tänään kanavalla esiintyy Jogi, joka keulii yli. Et niinku, wait for it guys, wait for it. Tässä videossa tulee hullua settiä. Manki keulii, Jogi keulii. Todennäköisesti siellä näkyy kun fillarikin keulii. Ja tässä on tosiaan meikäläisen tää manki. Tää on 49cc vakioputki, eli vakioputkentaageli. Ja sitten et jos virkavalta katsoo tätä, niin tää ei oo viritetty mopo. Kulkee 45 kilometriä tunnissa. Ja tosiaan mä toimin tän kuskina ja sit nää videot on editoitu näyttämään aidolta. Ja tää muistitikku, mistä ne muut keulimisvideot löytyy, niin se on löydetty Meksikosta mummun pakastimesta alalokeron pakastehyllystä. Hei, ei kiroilla kanavalla. Tää on family friendly. Family friendly. Peace, Nikkei 30 here. Oho! Hei hei! Crazy world we living in. Pause.